Siinä on Dextan moottorin lohkosta sille lämmityslaitteelle tuo hana. Ja siinä on myös samassa tuo lohkon tyhjennyshana. No tuo tyhjennyshana on tulossa uusi, kun se on vissiin vähän joskus katkenut siitä se avaussakara. Mutta näitä kulmaliittimiä tämmöisiä niin ei löydy oikein järjellisesti mistään. Ja tästähän oli se rautaputkilähtö, mikä on ympätty ja juotettu tonne kiinni, niin jostain kumman syystä katkaistu liian lyhyeksi. Siinä ei pysy letkut kunnolla kiinni. Sorvasin sinne tommosen 12 millin sisäreillä olevan uuden putkenpätkän, hitsasin putkenpätkän kiinni ja nyt mä sorvaan ton liitoksen silleeksi. Semmonen kuningasajatus on menossa, eli hanan korjaus. Tuo on vaan viheliä se ahasta sorvata, kun tuli, olisi nyt tähän pitempi tuosta putkesta, minkä hitsasin sinne kiinni. Ja 12 millin rauta-akseli oli siellä sisässä ja heftasin siihen kiinni, niin se on linjassaan kyllä. Se pyörii niin kuin sille se suora. Se vähän liian ahas väliin sorvata. Eiköhän se onnistu. Tavarrotta ei törmää tuohon pyörivään hannaan. Siinä olisi nyt vaan tuosta jostakin poikki, niin meillä on riittävän pitkä putki tuolla letkulla. Tuonne jää pikkusen sitä vanhaa, vähän tämmöistä syöpynyttä kohtaa. Niin ei haittaa mitään, sen pannaan permantaksen lakka päälle. Nyt siihen mahtuu putki lemmarilla kiinni, kun se oli aikaisemmin todella lyhyt. Ja se 2 kertaa mökillä kesällä lähti letku irti ja veet pellolle. Se on tympeä, kun metässä oot ja lähtee veet pihaan. Se on siinä. Siinä on siirtopumppuun ja tuolla on lisääkin niin niitä tiivisteitä, kun mulla oli täällä se väärä tiiviste, en pitää ottaa siirtopumppu pois ja panna se oikea tiiviste. Ja nyt samalla pannaan tänne se siemenöljy tästä siirtopumpun reiästä. Mä en tätä luukkua en rupea enää aukaisemaan. Me ei pantu siellä dieselhuollosta siemenöljyä, koska se olisi valunut mulla auton penkille. Mulla oli tämä moottorirasvaa täällä aika rajusti. Ja me pantiin siellä dieselpenkissä sitten niin öljyä tänne. Tämä on se oikein. Nyt se toimii, nyt se peittää sen. Nyt löytyy oikein tiiviste siinä. Sitten se siemenöljy, niin täällä on ihan normaalia moottoriöljyä 1540. Tänne pannaan nyt sitä öljyä niin paljon, että periaatteessa kun pumppu pannaan näin suoraan, niin sieltä juorureiästä rupeaa valumaan pihalle, kun sehän öljy ei ole täältä kuin 20 milliä tuota pohjalta, eli käytännössä tuon siirtopumpun alareunaan asti on vaan se öljytilavuus täällä, todella vähän. Tämän pan riskillä tuolla vassulla tämän tiivisteen. Jos se aina sitä avaututtaa, niin ei sitten ole heti sitten tarvitse olla repimässä, vaikka mun näitä tiivisteitä nyt on yllin kyllä. Nyt siinä on oikein tiivistä. On sekin, ei kannata särkeä. Nyt kun pannaan pumppu pystyyn, jos mä rupean valuttaa pöydälle öljyä, niin siellä tulee öljyä. Nyt se on hyvä. Siinä on uusi 4-kakkonen hylsä. Ruvetaan iskeä tää napapultti kiinni, sitä piti sorvissa vähän lyhentää. Ja tää on kampikäynnistystä varten ollut aikoinaan. Se nyt kärsi siinä pikkusen, mutta oli pakko lyhentää tälle uudelle 4-kakkoselle hylsälle, kun se ei tonne muuten mene. Liian pitkä. Saivi tuonkin tonne kiinni. Siinä on letkulämpäri. Täynnä kattilakiveä oli tämä sähköpää, missä on tehonsäätö. Sitten siellä on se bimetalliset termostaatit sun muut. Täynnä hiekkaa ja paskaa ollut tuo. Se oli tältä Ultranin pesurissa. Ja paskan sijasta löytyi tuo tehonsäätön namiskuukkeli tuolta. Defa ja 1500 wattinen on. Tyyppikilpikin löytyi sieltä. Ja tuo lähtee tuo tehonsäätön ruupikin nyt liikkuu tuolta sisältä tuo. En tiedä pellaako tuo ollenkaan. Ja siinä on kannessa ollut taivasta kohde suoraan tommonen iso reikä. Suoraan vesi ja hiekka mennyt sisään. Tuon kattilakin se tuli tuota sähkövastuksen poterosta. Testataan se joku päivä pellaako se, kunhan se on siivottu.
pumppu tiputtelee öljysät tuossa ylimääräiset poikkeen kaikki lattialle, niin pannaan nyt kiinni tuo napapultti ja sitten pannaan syöttöpumppu kiinni ja sitten ruvetaan raahaa tuonne traktorin jatkeeksi tuota ja pannaan vauhtipyöräkin tuossa varmaan paikalle. Siihen. Tuonne pyöräytin pikkusen Loctitein massaa tuohon rikaan taakse, että se tiivistäisi tuolla rikaalla niin sen kampiakselin kiila ja se akseli, kun ei siellä mitään muuta tiivistettä oikein ole. Semmonen vähän epätoivoinen keino, vai ei se siellä haittaa tuossa prikaan alla mitään. Jos se sieltä muutama öljytipa ottaisi pois, niin se olisi aina hyvä. On muuten aika tiukassa. En uskalla panna enempää särkkyä. Tuolta rautatanko pois. Ihan keposasti. Sitten sinne tiippari. Täällä on pinnanpolit jo valmiiksi. Ja kolo sitten tänne ulospäin. Tänne vaan pumppupaikalle. Sinne vaan pumppupaikalle. Öljy tippu sinne tasapinta. Ruutat on vielä tuolla mulla irti, koska sieltä näkee sitten ne männäasennus, niin ei kannata panna kiinni niitä vielä. Ei oo venttiileitä, kun ei pysty säättämään, kun ei sitä pulttia ottunut sitä englannista. Lähdään vetämään kiinni. Nyt. On varmasti tiukalla. Tuonne ei tänne saa Tähän ei saa tätä räiskää. Pikkusen semmoista pyöräytettyä. Noin. Siinä on nyt perkisin rataassa. Siellä nyt on sivulla nuo jakopään merkit osuu toisiinsa tuossa keskellä ja siinä on sitten sitä ennakkoa varten on nuo soikioreijät. Ja niistä voi periaatteessa ennakkoon nyt ymmärtääkseni lisätä. Hirveästi ei voi poistaa sitä ennakkoa, että se on niinku estetty tuossa. Teoriassa estetty. Toki sitä voi pyörittää pumpun pyörää, miten sitten huvittaa ja mennä väärään suuntaankin. Ja tuolla on nyt ne runkomerkit on edelleen kohdakkain. Siihen vaan nytten vetoratas vaan kiinni ja sitten tarkistellaan sen vauhtipyörän kanssa vielä 3 kertaa tämä niin kuin lyymään kannet kiinni. Uusi vesipumppu, niin ei me se viime kesänä ostettu keola hiihnakaan enää paikolle, kun se ei uppo tänne niin syvälle. Joutaa panne uusi hiihto. Pannaan se on vähän niinku malliksi tonkin. Malliksi siihen. No nyt toi varmaan mutteri panna sitten tuo. Riittää vielä aika löysälle se jääpisi. Onpahan se tallessa siinä. Onko tämä sijaan saparo? Tuossa on vaan tuonne mutka, että ei niin hiekka ja muu paska tänne vissiin menetty. Oikein jyrkkään rinteisen parkkeraa ratto, niin sehän valluu tyhjäksi tuo syöttö. Sinnehän diisseliä sitten menee. No, eihän paikoilla. Tuonkaan se tuulee tuo kärrisemä saparo. Mä oon tossa nyt tuolla karhun kielellä, mikä on akkurelläkä tuossa kiinni, kun ultranipesuri tuossa
vähän aikaa sitten pesiin, niin sinä aikana kävin hiomassa tuosta ne palanneet öljyt pois, eli kiilotin tuota pikkusen, eli puhistin. Ja se voisi olla aika hyvä tuo vauhtipyörän pinta. Kyllä tuo kytkilevy tuohon nyt näyttäisi tasaisesti ehkä asettua. Onhan siinä jousia asetelmassa sitten, mitkä painaa sitä kiinni. Sormista kävi hakkeen tuon kytkin asetelman kautta levyn keskitystapinkin tuon. Sen pitäisi tuonne luiskahtaa paikalle noin. Keskittää tuon levyn tuon. Mä kävin sorviaikaa kysyä semmoisesta paikasta, missä on iso metrinen leukapakka, että saisi koko roskan siihen kerralla kiinni ja sitten olisi vejetty 0,1 milliä, 0,2 milliä tästä pinnasta poikkeen, ettei tarvitse ruveta sorvuuttamaan ja teetättämään mitään kiinnitysadaptereita tuonne keskelle, koska se taas maksaa. Niin en tiedä, kun yhden semmoisen sorvin tästä läheltä ja sinne ei saanut aikaa, niin ei me jää semmoista oottelemaan. Se on viikkojen oottelu. Ja sekin paikassa sanovat, kun kysyy sitä pinnan suoruudesta, mihin ne pystyy, niin sanotaan, että se on 10 se tarkkuus, mihin sillä sorvilla pääsee, niin se voi mennä huonommaksikin jopa. Niin ei lähdetä sorvaa. Haastattelin useampaa henkilöä, niin kyllä ne sanoo, että kun rupeaa kiilottamaan sitä tuolle ja puhistaa ne palanneet öljyt poikkeen siitä ja jos se on tuolle suurin piirtein suoran näköinen, niin kyllä se toimii kytkinen kanssa ihan täysin. Tuo asettuu hyvin tuo levy tuo. Se ei jää sille lonttasemmaan kallelleen tuo levy. Kyllä se pelaa. Ei voi kun ruvetaan sorhaa se kiinni ja voidaan sitten pikkusen heittokellolla katsoa ulkokehältä, että se ei jää ravistavaksi tuo vauhtipyörä. Sitähän tuo kirjakin tuossa vähän sanoi, että sen verran pitää suoruutta katsoa heittokellolla tuolta. Otettava tämä levy tästä irti. Niin kannen mutterit on kylmäkiristänyt heti silloin sen kanneasentamisen jälkeen, kun tuli niitä kommentteja siitä jälkikiristyksestä, kannattaa heti vettä toinen kierros, niin on vetänyt 2 kierrosta. 2 kertaa kiristin ne mutterit sinne ja siellä on pikkusen CRC-öljyä siellä muttereiden kierteessä. Eli se kansi on kiristetty nyt. Heti uudestaan. En tiedä, auttoiko se mitään. Se on niin ohut se kuparitiiviste, että ei se nyt varmaan isoja painossa. Hehe, siihen se tulee hyvästi. Sitten kun pidetään roikutuksessa, niin se ei kaaju tuosta. Tuohon vaan vauhtipyörää kiinni. Tuolla on tuo kohistus ja nyt kun mulla on moottori vähän niin kuin kallelleen eteenpäin, niin se voisi pysyä sitten tossa kun se nostaa tuo. Ossuuko pulttiko? Sehän ossuu se pulttiko. Pannaan öljyä näihin kierteisiin, kun näissä on lukkolevyt ja yli 100 newtonia pitää olla momentti, niin menee paremmin kiinni kuin öljyt tuolla välissä. Se olisi ehkä nollattu nyt siihen. Nyt mä pyöräytän vaikka puolikierrosta tähän suuntaan. Katsotaan tuo kiekasu. Sitten otetaan takaisin puolikierrosta. Ei mene sekaisin tuo minun tuo ajoitus tai tuo ykkösen männä asento. Millä mä saan tää helpoiten väännettyä? Suhisee suuttimien reistä tuo yli.
0,05 on tällä hetkellä vasta heilahtanut tuo. 0,07, ei oo paha. Nolla 0,08 kävi pahimmillaan tuo, ei oo paha. Yllättävänkin suora. 0,3 on se raja täällä ulkokehällä sille suoruudelle. Pannaan takaisin samaan asentoon tuo ja pyörätetään toiseen suuntaan. Nyt lähdetään tänne päin. Nollassa pysyy. Nollassa pysyy. Semmoista 1-2 satikan heittoa tekee tuossa. 3-4 satikkaa. Ei se oo sen pahempi kiero. Se on tosi hyvä sillä. Mulla ei oo ihan momentissa vielä, mutta on ne kuitenkin aika kovassa. Jos pannaan tuon kytkilevy pinnalle tämä ja se on noin tuuma tuolta, niin tuo voisi olla tuuma. Siinä on 0. Otetaan taas puolikierrosta tonne ylöspäin. 200 ossaa on nyt liikahtanut. 200 ossaa. 100 osa. Se oli niin tarkka. Mä pallautan nyt takaisin tuon, niin ei mene sekaisin tuo minun tuo asetukset tuolla moottorissa. Katsotaan toinen suunta sitten. Pikkusen heilahti tuo. Se on nyt 100 tarkkuudella 0. Nyt toinen suunta. 4 satikkaa, 5 satikkaa. Nyt on 2 satikkaa. Tuo on alle 5/100 sisään tuo kytkinlevypinta. Näin se on. Ei oo sen pahempi. Se on silloin tosi suora nyt tuo kytkinlevypinta. Se on hyvä. Täällä on nyt 100 newtonia. Se on siinä. Sieltähän se taipuu. Laita vielä vähän rasvoja pois. Pannaan keskitystappi sinne ja tuon mukaan se saadaan pois sieltä. Kytkilevy oli muistaakseni tämä tappi tulee tuonne sisäänpäin, koska tuolla on paljon tyhjää tilaa ja tässä ei lue, että kumpi puoli on kumpi puoli. Vissiin hyvin harvoin kytkinlevyssä lukee. Se tulee siis sinne. Sitten vaan asetelmaa siihen ruveta laittaa paikalle. Saapi sen pois sen tapin tuon. Se on siinä. 30 newtonia tuli, se on vähän ylimomentti, mutta kyllä se siinä varmaan vielä meni. Nyt voidaan tuo ottaa pois tuolta. Nyt on levy siellä paikalla. Nyt jos menee tuota vähän puristamaan, niin se levyhän puttoo sitä alas. Sitten menee harjanvarsin hommiin, niin kuin meni Valmetin kanssa. Jes, ruvetaan ryllä moottori kuule kiinni ja se on taas toinen historiallinen hetki tämän kanssa. Mie en muista, että menikö se niin, että jos ei oo kytkiakseli rasvaa, niin ei kannata panna mitään tuonne. Täälläkin sitä kuparinrasvaa, se oli sotkenut kuparinrasvalla sitten joka paikalla. Tää on tämmönen annospussi ja siinä se on just niinku tähän tarkoitettua voidetta ja sakkin rasvaa.
Tämmönen euroannospussi pitäisi riittää tuohon ihan loistavasti. Tää on niinku tämmönen aika jäykän olosta vaseliini. Todella jäykän olosta vassua. Tuonne laakerin päähän ei panna mitään. Se voitelee tuota pikkusen, kun se soutaa sitten se pooreissaan tuolla, niin onpahan vähän se. Se on siellä, ei sinne tarvitse hölöpätä. Onpa raskaa ollut. Joko se nyt alkaisi pikkusen pitää vielä. Jospa meillä kestää tuon nosturi, kyllä sen pitäisi kestää. Se on siis siitä, kun olen nyt meneillään. Juu. Oho! Älä hakkaa. Pitää laskea. Saisiko tämä katkaisu kelekkaa tuo yhtä avuksi? Onko tää liian korkea? Onhan se liian korkea. Aivan liian korkea. Se niinku twistaantuu tässä norsussa nytten tuo moottori. Valametille tehty. Ei osu kohdalla. Tämä kyllä niinku pyörähtää tuosta tuo vauhtipyörä, kun pikkusen nitkauttaa vaan. Ei sitä kun enää jaksa rötkytellä. Se on paha se pooriakselin kohdistus. Sitä on aina millin 2 nitkutellut tuota pyörää. Että. Ihan kun se menisi sinne. Ihan kun se olisi ehkä menossa sinne. Ja se rakoo sitä koko ajan kutistuu. Kun ei taas, että miten se kytkiakseli on siellä sitten. Miten se kohdistuu. Onhan se vähän pallopäinen se akselo siellä. Pallopäinen on. Tästä nämä pikkuhiljaa nämä pultit aina löystyy, kun se rynkyttää. Siirsin tuolta pultin tuon, että tuo ei mene poikkimaan. Kyllä se nyt näyttäisi menevän umpeen. Siinä on pikkunen rako enää tuossa pulttia vuoron perään pikkusen kirinyt kiinni. Liekkö tuo tapit sitten vähän tiukkia ja onhan siellä se paine laakerikin ottaa vähän kytkimeen vissiin jo kiinni, että se raskaalta tunnustaa, että sitä ei käsiin jaksa pukata tuonne. Kyllä se näyttää kiinni menee. Ja sitten täällä tää startiaukosta vauhtipyörä, kun tää liikkuu ihan niinku kunnolla, että jos se olisi pois pooreiltaan se vaiheakseli, niin ei se kyllä näin kiinni menisi, eikä tuo pyörisi. Kyllä se väkiselläkin menee se vetoakseli nyt sinne kytkimen pooriin ja silmälaakeriin. Nyt kun meni nuo levyt tuolta yhteen, niin kyllä se sitten on paikalla, ei se muuten noin menisi. Ja tuo pyörii hyvin tuo vauhtipyörä meisselillä tuosta startiaukosta. Voidaan starttihin panna siihen nytten kiinni, koska ne startin pultithan on osa tuota sitomispultteja, ne pannaan startti siihen. Ja katsotaan kohta tuota ajoitusta uudemman kerran, kun nyt on vauhtipyörä paikalla. Puretaan tuo norsu tuosta pois haettua ja pannaan joku pönkkä tuon keulan alla. Ja tää pultti pitää vähän niinku ujuttaa tuosta ensimmäisenä tuonne, että mahtuu pyörittelee. Pultti.
Nyt pystyy tästä välistä kiinnuttaa tuon kiinni. Seiten 4. Tuonne ei mahdu tuo affa. Pannaan tuosta aukosta öljyä tonne öljypohjaan ja ruvetaan seuraava, ruppeeko tuo tihkaseen. Mä vähän epäilen, että se voi vuottaa. Jos joku litra kaitaa tonne öljypohjaan pikkusen öljyä, niin sehän sitä varmaan paljastaa sen. Sen homma. Jes. Sitä uutta napamutterihylsyä tai pulttihylsyä pitää lyhentää, ainakin kokeilla. Ei mene paikalleen sinne etukehon väliin. Tää 2-3 milliä saa siitä pois. Sitten se mahtuu sinne. Siinä on varaa lyhentää. Päästään sitä ajoitusta katsoa, pitää pyörittää sitä moottoria. Sitten mä tarvitsen muutenkin pyörittää sitä venttiilisäätöön moottoria, niin pitää tätä vähän teurastaa. Jos tätä pystyy sorvaamaan. Kyllä se lastu lähtee. Lähtee se sorvautumaan. On se aika tiukan olosta, että ei isoa lastua voi repiä, kun kipeeniä tulee. Voispa se nyt menisi paikalleen. Tämä ei mene tänne muuten paikalle. Nyt kun se on lyhennetty, niin nyt se menee tänne. Jes. Pääsee jotain reiästä sitten työttää räikän tonne ja vänttää moottori. Eli 2-3 milliä pois tuosta hylsystä, niin se luiskahti. Nyt saadaan tuonnettua ja panna vaikka toteevään, niin tuo. Nyt pääsi paikalle. Nyt pystyy pyörittämään moottoria aika nätisti. Katsotaan nyt se syöttöpumpun ajoituksen säätö tämän koneen merkeillä, ei sillä joutsenkaulatestillä vielä. Se on sitten semmonen keino se, jos tämä ei toimi. Ei lähde kone käymään. Käyttöohjekirjassa on tosissaan se paras ohje tähän hommaan. Ja tuolla on nyt säädetty tuo yläkuulokohta. TDC-merkki näkyy siinä. Se on yläkuulossa ykkösen mäntä. Silloin kun ykkösen mäntä on yläkuulossa, niin tuolla pitää olla nuo syöttöpumpun hammaspyörän merkit suhteessa tuohon keskimmäiseen jakopyörään tuossa keskellä. Ja ne on nyt kohdalla. Ja täällä on sitten ajoituksen merkki tälle syöttöpumpulle ja tällä merkillähän ei nyt ole vielä mitään väliä. Se on nyt melkein kohdallaan siinä. Pikkusen on mennyt ohi, eli siellä on nyt käytännössä vaan muutaman asteen ennakko tuolla meidän systeemissä. Eli meillä on ajoitus ihan pielessä nyt. Nyt pitää sitä ennakkoa ruveta tuonne lisäämään ja säätämään. Nyt pitää pyörittää tämä vauhtipyörä takaisinpäin. Tuo tulee spill, semmonen viiva kuin spill. Moottori kyllä pyörii hyvin täältä kammesta. Siinä on nyt se 26 asteen perus pneumatikkidekstan merkki. Ja se spill tarkoittaa vaan sitä 26 asteen merkkiä. Se on nyt tuossa aukossa. Nyt syöttöpumpussa, jos yhtään näkyy tuolla sinisessä, se on maalattu tarkoituksella vähän siniseksi, että se erottuu sieltä, niin syöttöpumpun laipan merkki on tuolla ylhäällä. Syöttöpumppu on nyt liian myöhässä. Nyt tulee polttoaine liian myöhään tuonne pyttyyn. Meidän pitää ruveta tuota merkkiä nyt kääntämään nyt tänne niin kuin myötäpäivään, eli aikaistamaan tuota syöttöpumppua. Eli ajoitus on täysin pielessä. Ei muuta kuin ruvetaan keulasta käsin nytten purkamaan tuo ratas irti ja pyöräyttämään. Otetaan tuo auki tuo. Pystyy sitä säätämään, noin. Se itse hyppäsi jo tuonne eteenpäin. Kyllä löysäsin nuo, kun siinä on se nokka-akseli asento ja elementit siellä sitten nypäytti sitä jo eteenpäin meille valmiiksi. Eli nuo pultit oli täällä
reunassa ja sitten kun ne elementtien jouset tuolla vähän nyppäytti sitä eteenpäin, niin se meni vahingossa nytten. Tuossa on tuo viiva ja se osuu nyt tonne siniseen maalattuun pykälään. Ja sinne tuli nyt semmonen 0,5 millin lisäennakko. Sinne tuli varmaan niinku 1 asteen lisäennakko. Mä jätän sen tuohon. Olkoon pikkuinen ennakko siellä. Automaattisäätönen oli tämä teksti. Iteksi jään pomppaa ajatukset. Siinä on spilliviiva merkissä ja katsotaan, että se ei heilahtunut kun kirin kiinni. Tuolla on tuo sinne nypykkä, siinä on viiva ja se on heti karvan pikkusen sen alla tuo toinen. Kamera heiluu vähän pahasti kun zoomailee tuolla. Ja nyt on. Siellä on semmonen aavistuksen lisäennakko nyt tuli tuohon, mutta jätetään se siihen. Saatte kommentoida, pitääkö se ottaa pois. Sen vielä ehtii ottaa pois. Ei ole vielä ihan käynnistys heti huomenna tällä. Pakosarja on maalattu tämmöisellä 800 asteen maalilla. Makso 8,5 euroa tää pullo. Eli aika halpaa kuumakestä maali. En tiedä tekeekö mitään, mutta 800 siinä luvattiin, niin tällä kokkeeksi nyt maalasin. Tänne tulee sitten tämmöistä pakosarjan tiivisteeksi, jotta laminoitua alumiinia, jotakin materiaalia on pehmeämpää tuolla välissä. Tää pitäisi tänne saa istumaan. Joo, on tiivisteet. Pitääkö tuo veättää tuolla pakosarjalla paikolla? Vaikka on mustat käet, niin ovella kun tuohon ei tartu musta jälki tuohon maaliin. Tuosta samaa maalia, mitä siinä Mad Max Fury Roadissa ne maalaa sen naaman ne hyypiöt ja huutaa näin minut. Just samaa maalia. Nämä on pakosarjaakin. Onko tämä se tulipelti? No joku moottorin taustapelti se on. Talon alkuperäinen kovalevy, sen on käyttänyt irti, on puhistanut takapuolelta, maalannut takapuolelta. Ja tää kävi siellä oktomurskeessa. Ja sitten Made in England. Rattorin kilipikin on siellä puhtaan näkyvissä. Tämä pitäisi tulla tähän näin. Tähän tulee kiinni se ilman putsari. Tuonne tulee kumimatto ja tuohon tulee nyt se akkupelti. Tänne ei voi panna kumimattoa, kun tämä putki sitten on liian tiukempi, kun se nytkin on liian ylleelle tulee tuo reikä. Tässä pitää reikää piirrata isommaksi. Niin sinne ei saa kumia. Ja tämä itse suodattimen Ultranin pessu, se on pitkään pyörinyt kaikkinen päivinen pesurissa tuo. Jospa se toimii. Ainakin puhtaan näköinen se on. Kirkasta teräslankaa se on. Valametissa oli jotain meriheinää, mitä liian. Se onkin. Se onkin. Lemmarit tiukka. No tämä varmaan saa olla aika tiukassa, vaan tää nyt ei tää peltitötterö ei hirveästi välttämättä uskalla kirja, se vettää ryttyyn tämmösen manklatun kurku. En usko, että tulee ohivuoto. Se on huimasti kuule teksta eteenpäin. Tämä pultti ei selvinnyt mikä tämä oli. Valametissa siihen kiinnitetään akku. Siinä on samanlainen tämmönen tötterö. Nuo on tuolla vielä irti nämä. Nämä pitää ruveta sitten kun etuakseli on paikalla, niin ruveta näitä säätelemään näitä kulmia. Ne on vaan nakattu, mä vähän tietysti. Polttoainesuodatin pannaan tänne. Polttoainesuodattimen takana oli tässä koneessa rikaat ja etupuolella on prikka. Minäkin laitan nyt sitten tänne takapuolelle rikaan. Kerta ne oli siellä. En tiedä miksi ne oli, mutta se on kiinni ja pyssy. Pannaanpa tänne tämä eturenkkaiden ja maan välyksen
säätövipu on tämä näin. Sillä määritellään se. Jos vaan saatte uitettua paikalleen, vähän hankala tämä lukkosysteemi, jousiten nyt. Eihän se mennyt paikalle. Tämmönen veemäinen lukko. Niin terävä reunanen, ettekä niin sormiin. Nyt. Tämä sitten tosiaan säättää, miten eturenkat kulluu ja ei kullu. Sekin on siellä. Siinäpä sitä osit taas vähän tekstaa eteenpäin. Ja kyllähän sitten vähän se edistyi nyt, kun saa tuon moottorin tuohon kiinni. On syöttöpomput, pakosarjat, puskuriakin on tuolla vähän kiinni. Pitää muttereita panna sille lisää, mutta kuitenkin akku pitää ruveta ehtimään niin iso tuonne kuin mahtuu. Sitäkin voi pyrkiä mittailemaan. Mutta kyllä se seuraava homma on tietenkin tuo etuakselin kassaaminen tuohon. Sähköjä pitää ruveta jo valmistelemaan, mutta ne venttiilit pitäisi saada sääjettyä. No pruutotkin on tuossa vielä, nuo suutirungot on vielä irti. En paa kiinni ennen kuin venttiilit sääjetty. Ihan kaiken varalta pian siinä. No helpoin pyörittääkin konetta, kun se saapi ilmaa sieltä, niin ei ole niin raskas. Niin ja sähköjen kannalta niin pitäisi tuota tankkia kirjata sovittaa kiinni, mutta sen kanssa on keskustellut tuossa muutamana iltana, että moolataanko me tuo tankki vai eikö me moolata. Tässä on osa teksta-identiteettiä tässä tankissa. Siinä on varmaan 64 vuotta tai 3 vuotta, niin siinä on kuskin polvikulle hangannut tuohon tankkiin, melko monet kerrat. Sitten kun tuossa on käsikaasu, niin siinä on muutaman kerran kintas hangannut tuohon tankin kylkeen. Kuinka monta housun polvea ja kintasta on kulunut, en tiedä. Siinä on vähän identiteettiä tuossa tankissa. Se pitäisi kohta ruveta lyömään paikalle, kun ruvetaan sähköjä asentamaan, kun siellä on noita merkkivaloja ja siellä on hankalia mittareita. Ja sitten kun tuo lämpömittari pitää rääskästä tänne termarikoteloon kiinni, tai se vuotaa tuo nesteet pihalle, niin se on pantava tuo tankki kohta paikalle ja pitää meidän polttoainetta saa moottorillekin. Jos vaikka hätäsähköt tehdään ja lähdetään ajelemaan maantielle. Tuo tankki on aika kriittinen kohta. Ei mitään, siitä jatkuu sitten jonkun asian parista, eli etuakselihommia, venttiilinsätöhommia, sun muuta ja sähköjä vähän siihen. Niin meni huimasti eteenpäin nyt. Toisen pukin panin tuonne, ettei losaa tonttiin tuo runko ja sen vatin vein pois, kun eihän tuo näytä sillä 1 litralla vuotavan tuo öljypohja. Pitäisi panna 2 litraa sinne öljyyn. Jes, siitä on hyvä jatkaa. John Bro.